Liikuntavammaiset ja rajoitteiset on osa myöskin työelämää, koska ne on osa yhteiskuntaa. Työllä on terapeuttinen vaikutus ihmisiin ja se tuo itsetuntoa ja ihmisarvoa. Myös työelämä pitäisi pyrkiä siihen, että meillä on, niin me ollaan tervetulleet ottamaan vastaan ihan kaikenlaisia ihmisiä. Sairaus on ehkä opettanut sen, että oppii nauttimaan jokaisesta päivästä. Meidän ajatustapa on jotenkin vähän edellä. Me keskitytään siihen osaamiseen, eikä niinkään siihen vammaan.